Tässä työssä näkee ensin sen vision, joka muuttuu sitten siksi konseptiksi. Saadaan sopimus siitä ja sitä ruvetaan oikeasti suunnittelemaan. Saadaan ne suunnitelmat laskettua ja sitten sitä ruvetaan vielä valmistamaan. Ja sen näkee, kun se rakentuu se kokonaisuus. Ja nyt tuossa laiturissa on yksi semmoinen lopputulos, Icon of the Seas, niin onhan se nyt mahtavaa ja palkitsevaa nähdä sen ja olla itse siinä osallisena. Mä olen valmistunut Aallosta laivatekniikan diplomi-insinööriksi ja mä vedän siis tätä meidän Naval Architecture-tiimiä. Hydrodynamiikka ja laivavakavuus, meluttomuusominaisuudet, laivan turvallisuusominaisuudet, mutta myös sitten sen kokonaisuuden koordinoiminen. Uuden laivasuunnittelu on aina jännittävää siinä mielessä, että laivan varustamot, eli laivan tilaajat, vaatii jokaiselta uudelta laivalta jotakin uutta hienoa innovaatiota. Esimerkiksi tuo Iconin Aquadome ja sitten tämmöiset projektit niin on niinku insinööreille aika haastavia. Siinä joudutaan pähkäilemään, että miten semmoinen niinku toteutetaan. Ja mun mielestä tuo on niinku jännittävää tässä työssä. Mun tutkimusaihe liittyy laivojen lasirakenteisiin. Ne on yleistynyt tosi paljon laivassa. Eli niin kuin näkyy tuosta Icon of the Seasistä, siinä on tosi paljon ikkunoita, esimerkiksi se Aquadome siinä keulassa. Mun tutkimus on, että miten niiden lasien paksuuksia voidaan pienentää. Kevennetään ikkunoiden painoja silleen, että ne ei kuitenkaan aiheuta vaaraa matkustajille. Me ollaan oikeasti maailman huippuja rakentamaan tämän kokoisia, ei pelkästään laivoja, vaan voi yleistää mitä tahansa kelluvia kappaleita. Ne on yhden käden sormilla laskettavissa ne paikat, missä maailmassa pystytään näitä rakentamaan. Joka kerta kun täällä kävelen, niin ihmettelen sitä, että kun täällä on tuhansia ihmisiä töissä sadoista eri firmoista. Ne tekee 2 vuotta töitä täällä ja sitten lopputuloksen on tuommoinen laiva, mikä seisoo tuossa noin. Niin sit aina vaan ihmettelen, että miten se kaikki niin kun menee yhteen. Meritekniikkaa voi suositella mun mielestä oikeastaan ihan kaikille. Joko ottaa sen koko paketin ja rupeaa laivatekniikan osaajaksi, niin kuin minä. Mutta toisaalta, kun se laiva nyt on se pieni kaupunki, niin sinne tarvitaan ihan kaikkia osaajia. Logistiikasta, hotellipuolesta, laivan operointiin, automaatio, LVI, talotekniikka, ihan kaikki mahdollinen tarvitaan. Niin toki voisin myös suositella, että ottaa niistä laivaopinnoista jonkun yleiskurssin ja pienemmän moduulin, että ymmärtää sen laivan kokonaisuutena ja sitten tulee rakentamaan sitä jotain omaa palastaan sinne. Mielenkiinnolla odotan ja katson eteenpäin, että mitähän ne seuraavat 20 vuotta, mihin me päästään siinä, koska nyt taas kuvitellaan, että tämä on parasta, tämän hienompaa, tehokkaampaa, ympäristöystävällisempää ei pystytä, mutta totta kai me pystytään ja siihen me tarvitaan nimenomaan niitä tämän hetken opiskelijoita, eli mitä te voitte tuoda tähän ja keksiä.